otetaan tästä tämmönen alkujuttu. Mitä HD-mies? Ai jaha. Iltä tu... Ai, haluatko Epoa piilossa näköjään? Näköjään. Elä vielä. Joo. Ai jaha. Joo. Yeah.
hiljaa. Hyvä, hyvä. Hyvä. Voitto. Laita. Thank you.
Yeah.
Ei!
Ai saamari, kun tuntuu hyvältä. 4-2. Hyvä Hyvä, että tuli meidän! Ajaa!
Oh,
Saat nyt vaan. Vai joo, se on tällä hetkellä. Teikka merkkiä sitten, kun halutaan. Palaan kyllä merkin vielä. Olisiko... Noniin, tauko! Juoma tauko! Hyvä jätkää! Hyvää peliä, hyvä on 5-2 numero. Sori. 5-1. Jee, jee. Onks 1? Jee, jee. Eikö siellä ole merkka 1? Ei. Sitten on 5-1, anteeksi. Yhtään ei lahjoiteta, vaan mitä kalle. Laajatetaan vaan. Ehkä milkpikki vai Burger Kingin safkaa. Sitten tiedoksi, että reporteri voi ottaa jonkun haastateltavaksi hyvinkin yllättäen, kenen haluaa. Seurataan Pekkaa. Annahan nyt kommentti, kun me kuulimme, että teit eka maaliin. Hyvin se teki. Kuukausi, se loppui se kuivakausi siihen. Niinkö se vähän, jaha, kuka siihen tuli? Emppu tuli sen. Että tämmöt. Näin ja se on, että no, miltä se on itestäsi tuntunut kuvata? On, pelaat ainakin... Hyvin. On, pelaat ainakin miut huomioinu. Mm. Niin. Kyllä me huomioin asiat. Niin, että ei ole sanonut. Mm. Ja nyt sinä seuraavaksi haluat kohtaa. Ei aina, jää. Maria. Varo Maria, ja tuossa reporteri tulee. Reporteri tulee. Apevuoro. No niin, terve, terve. Kerrohan nyt, mitä tuntuu olla täällä. No niin, täytyy sanoa, että tietysti tämän sormen takia harmittaa, kun pääsi pelaamaan tuohon hyvään ryhmään, mutta yritetään koutsailla täällä ja kannustaa poikia, että nämä pelaa aivan huippupeli tänään. Tietysti tyttökin meillä on Tiia mukana, joka pelaa todella hyvin. Että joo. Hieno olla katsomassa, hienompi olisi olla kentällä. Aivan, kiitoksia. Hei, Pekka, sulla on haastattelu minun. No, Tero boy. Mitä? Tero boy. No, kysypä joku kyssäri, niin me vastaan. Tero! No? Kuuntele nyt, kun Pekka haastattelu. Teetkö enemmän kuin 2 maalia? Viimeistein 2. Välillä on vielä päivää, välillä on väsyneitä päivää, välillä ollaan hirhiljaa, kun... Sänki tuulis. Joo. Palataan niitä, jotka vapaan ruostuu. Miksi mä saan sietoa kentään mukana? Tänään oli viileä päivä, tuli vähän päivällä kylmä. Ajattelin, että rupeaa nyt tässä riskeeraamaan, ajateltu kipeäksi. Aivan. Eikä katso, onko se mun potilas? Otetaanko apua ape seurana? Joo, me ollaan koussa. Joo. Me kannustetaan. Jatketaan. No niin, peli jatkuu. Vieläks siellä kuvataan, se jossain kiinni. 5-1 on numerot. Me voisin ottaa vähän aikaa tästä. Siinä on no, yksi ratkaisu pelaaja tänään ollut Jyri. No niin. Eikki ei Jyrjän mä. Hienoa. Vai oiskos, Jyrkkä, oiskos nyt kuvio vuoro? Jos siellä on kuvia, niin pois pysäytetään tämä. Pekka Saukkonen.